Ja tuolla taustalla jo Disturb Fashion Show valmistautuu kello 11 alkavaan omaan vetoonsa. Klaus mäkin testasin vastustaan, totesi, että se on all right, joten nollaamme tilanteen ja alkaa Klaus Grossberg Vaasan Team Massia edustava sohan. Kun ensimmäinen veto tapahtuu, siitä se lähtee. Soudettu noin 250 metriä, 52 sekkaa ja tällä vauhdilla lopputulos tulee olemaan tuolla hiukan yli 3. Jos mennään tasaiseen tahtiin, mutta lopussa nämä kilpailijat yleensä tiivistävät tahtia aika paljon. Nyt on 400 metriä soudettu ja tällä vauhdilla loppuaika tuli olemaan tuossa 3.20 tietämillä. Edelleen soutaja oli 2.58-59 takaisin. Lähestymme puolta väliä ja tasaisella tahdilla lopputulos tulee olemaan noin 3.23. Lyhyen matematiikan mukaan 1.45 suurin piirtein siitä, kun lasketaan aivan viimeiset 400 metriä. The last 400 meters. All right. Ja nyt kiihtyy, huomaatte. Vauhti kiihtyy. Yes, faster. Viimeiset 250 metriä loppuaika-arvio noin 3.20. Okay, Klaus, jetzt alles! Yes. Gib jetzt alles! About 200 meters. Go, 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 go! Loppuaikana 3.27. Okei. Go, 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 go! Harder, faster. Yeah. Sata jäljellä, 100 metriä siis jäljellä.